Ensimmäinen lähtö on tosiaan Järvi lähtee Pulkkinen. Pulkkinen tulee ykkösenä tuohon ensimmäiseen. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty. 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 Työviikko on paketissa ja täällä on hallin lattialla onneksi tämä kansiprojekti ottanut harppauksia eteenpäin. On pikkusen tarvinnut hitsata noihin tiivistepintojen kohdalle, mutta nyt se pitäisi olla valmis. Ja en tiedä kenen nimmarit nämä on, mutta pönttövalvolla ainakin 86 mestaruus otettiin. Eilen illalla kävin vielä hakemassa tämän nokka-akseli. En tiedä kuka tää on hionut, ei ainakaan tämä meidän luottohioja Jussi JM-työ, mutta eiköhän tämä hyvin perinteinen ole. 13 milliä on tuo nosto. Ei ole täytetty yhtään, on pelkästään hiomalla tehty. Sitten mä jatkoin nuo venttiilit ihan vaan mikillä vähän lisää tavaraa tuohon päähän ja nyt niitä on hiottu tuolleen pikkusen. Sitten siellä on paininkupit paikalla, ei jousia. Sitten vaan rupeaa lätkiin näitä venttiileitä tänne paikalle ja katsoo, että se nyt on perusympyrän puolella. Tuo nyt jonkun verran näkyy kantavaa, että siitä saa varmaan pari milliä hion lyhyemmäksi tuota venttiiliä. Tälleen nämä on suht nopea tehdä. Sitten kun saa hiottua ekana tämän välyksen tai tämän pari milliä tästä pois, niin sitten laittaa rakotulkin tuonne väliin ja tunnustelee, että milloin se ei kanna tuo venttiili. Sitten vaan numeroi venttiilit ja kassaa järjestyksessä ja nippuun. Ei tarvi noilla paloilla säätä, kun tähän tulisi nyt niin todella paksut palat, jos joutuisi. Ei niin paksuja varmasti löydykään mistä, että venttiiliä jatkamalla saa tuon välyksen otettua pois. Kansi on kasassa. Ei valitettavasti tullut videoitua yhtään, kun kamera oli olevinna häveyksissä, mutta sehän löytyi tuosta nosturin päältä sitten kuitenkin. Eli siellä on kuplan jouset, mikä itse tietenkin harmittaa, kun joutuu kuplan kilpakansista purkamaan osia tämmöisiin rytöläjiin. Mut monta viritysossahan tässä ei ole. Nokka-akseli, jouset ja imusarja. Tietysti puolikas on vaihteistossa, että on kyllähän tässä jo 4 ruppee sitten olemaan. Sehän on jo ihan kiitettävä määrä. Kansi onkin jo siinä paikalla, ei muuta kun ruvetaan vetelemään momentti. Kansi on kirrattu imusarja paikalla. Vielä pitää tuo nokka kellottaa, pyöritellä muutama kierros ympäri ja kellottaa. Orkkis hihna ja kiristinkin riitti, kun pikkusen modifoi, ettei vaan niitä kilpaosia tarvitsisi liikaa tähän laittaa. Nokka on kellotettu ja arvot ei ole hirmu rajuut, että ei tarvi odottaa mitään maapallon pyörähtämistä, kun kytkin nostettu. Nyt on piuhat viritelty ja ruisku ei ole vielä käytössä, mutta koitetaan, jos saatais ensimmäinen hörähys tältä autolta kuitenkin. Ei mitään kovin luppaa, mutta otetaanpas vielä toinen yritys. Otto 2. Otto 3. No tuo riittää jo kyllä.
Nyt on KJ-spesiaali saatu ensimmäisen kerran käyntiin. Kello ei ole vielä 10 perjantai-iltana. Sierra on nyt saatu pyörimään ja hyvin lähtemään jo käyntiin, mutta luultavasti tulee ongelmia tuon ruiskun kanssa. Huomenna aamusta mennään penkittämään tuota Fiatin moottoria ja toivottavasti nyt saadaan niillä nokka-akselilla vielä vähän siihen lisää tehoa. Sitten pikkusen on korihommia vielä tuossa Fiatissa ja Sierrassa tuommoista pientä sipistelyä. Mutta eiköhän ne valmistu kuitenkin, onhan tässä vielä viikko aika ja lomalla kuitenkin ollaan.